mä käyn tosi nopeasti nyt läpi ton, mistä kaikussa on kyse. Pyydetään tuloslaskelmaa ja pyydetään vertailua siitä. Otetaan viime vuoden lokakuu tai viime vuoden alku lokakuun loppuun asti tuohon käsittelyyn. Meidän virtuaalinen CFO lähti hommiin, hakee tuloslaskelmatietoja. Voidaan raportilta porautua sinne, mistä ne asiat on koostunut. Pystytään todentamaan se, että mistä kaiku on hakenut tiedot, miten se laskee sitä. Mutta tässä me saadaan taulukkomuotoinen yhteenveto, mutta sen lisäksi analyysi. Ja sanotaan näin, että kokeneen talousjohtajan tasolla. Huomataan, henkilöstökulut esimerkiksi kasvaneet täällä melkein 34%. Pyydetään lisää. Poraudutaan sinne tietoon. Eli nyt me ollaan kirjanpitoaineistossa, mutta pyydetään vielä lisää. Analysoi henkilöstökulut. Palkat, sivukulut, vapaaehtoiset kulut, erittelee niitä, mitä siellä on tapahtunut. Sen lisäksi mua rupesi nyt vähän kiinnostaa se, että ketkä on meidän eniten palkkaa saaneet henkilöt. Listaa eniten palkkaa saaneet työntekijät, ja nyt meillä vaihtui myös kategoria. Mentiinkin HR-tadaan. Haetaan HR-raportista sitä tietoa. No, nämä on kuvitteellisia henkilöitä meillä. No Jaana Leinonen, hänen palkkasumma näyttää vähän erilaiselta, mitä niin kuin mä muistaisin, että sen pitäisi olla. Mikä on Jaanan palkka työsopimuksen mukaan? Tuossa oli itse 2 kuukauden palkanmaksutiedot tuossa aikaisemmassa. Sen verran mä tiedän tausta-aineistosta. Työsopimuksen mukaan Jaanan bruttopalkka tällä hetkellä vähän vajaa 5 000 euroa, aikaisemmin ollut 3 400. No hei, voitko selittää mulle, mihin noi palkkamuutokset perustuvat? Nyt luetaan työsopimusta. Niin tehtiin edellisessäkin kysymyksessä, mutta nyt poraudutaan työsopimukselle. Mutta myös, jos siellä on taustajärjestelmässä tietoa siitä palkanmaksujärjestelmässä, mitä asioita sillä on muutettu, miksi niin on muutettu, niin kaiku osaa hakea, jos ne on tuotu kaiku. Tai järjestelmät liitetty keskustelemaan keskenään. Sen lisäksi pyydetään vielä tuosta pylväskuvaa ja palkat. Katsotaan minkälainen grafiikkaversio tulee siitä. Työntekijöiden henkilöstökulut kuukausittain. Tuossa näkyy sitten noin kuvaajaversiot. Sanotaan, että tällä hetkellä on 1.0 versio, mitä saadaan ulos. Tullaan panostaa tähän jatkossa vielä enemmän.